kuollut puu Arja on surullinen. Hän seisoo lehdettömän puun juurella ja katselee kyynel silmin sen paljaita oksia. "Miksi sinä puuta noin katsot?" hänen isänsä kysyy. "Se on kuollut", Arja vastaa nyyhkyttäen. "Ei ole", isä lohduttaa ja nostaa tytön syliinsä. Nyt on talvi, ja talveksi puu on pudottanut lehtensä, etteivät ne paleltuisi. Se nukkuu ja lepää kylmän vuoden ajan. Nukuthan sinäkin öisin. Keväällä puu taas kerää ja kasvattaa silmuja, joista puhkeaa taas uusia lehtiä. Kesällä se on jälleen vihreä ja tuuhea. Isä suutelee hellästi tytärtään, joka kuivaa kyyneleensä.